No niin, se on sitten vihdoin sun uni alkanut käydä toteen, elikkä kirkko saatiin poltettua Uuden liiton eli kirkkoherran Toyota aivan niinku ratkennut. Mutta hei, mä olisin voinut niinku suositella Kajaani ABC autopesua. Ei, enslumi tullut. Enslumi on aika haurasta. Tuolla. Ai se. 2 jantteria, hei! Mitä tällä tapahtuu? Mulla on Pemari, onks sulla? Kirkkoherralle vois laittaa Pemari siis tilaukseen kanssa, että no, tää on nyt tää Corolla on niinku... Corolla on mennyttä kalua, että varo, tulee arka. Onks tää niinku se meidän kaveri oli mennyt sinne autokatsastukseen ja se oli sitten katsastaja niinku, että jos sulla on aika monta vikaa tässä, niin oli se, että hei tuppa tänne koneen ääreen, tässä on tällainen nettiauto, että täältä saisi tällä hinnalla tällaista ja tällä hinnalla tällaista. Eikä tää enää kannata korjata. Joo, kyllä. Ei siis, mä ajattelin, että kyllä tuo sukseja vähän laittaa tuon renkaiden tilalle pikkusen suksen. Kyllä tää vielä liitää tässä enslumella. Tätä voi vetää. Se on niinku se on varmaan ollut... Kalliilta lähtee tää on ollut se sokka irti ja wow! Ei, mutta Kevinmaan Kallinkankaan hissiin. Tosta vaan se myytään yleensä sitten niinku liutaan niinku. Kyllä. Näin se on. Mutta joo, tässä siis niinku... Kuitenkin joystick on paikoilla. Miten tää käytetään? Painetaanko siinä niinku heittoistuinta lähinnä? Ei oo reikää katossa vielä. Sekä tehdään hitto heittoistuimen paikka vielä. Joo, tällainen tilanne. Eli Pemari tarvitaan vielä 1 Pemari lisää kirkkoherralle. Yeah.